Tää rupes naurattamaan. Katso, kun minä on niin monessa jutussa, että me naurattaa sekoon. Kyllä se onkin. Saanko sitä maitoa? Joo, mutta ne on nyt kokea. Ei ne ole ihan sama. No ei, alkuun. Joo, mä olin... Heikin suvussa sitten muita. Ei, tämä on tullut äitin puolelta. Se on sieltä... No eikö teidän poikissa ole? No, Mitäs Vesa? Vesa syö tuota luteenitonta, se meidän nuorin poika. Jaa. Se rupes tuota... Vieläkö pannaan muille makkaroita lisää? Täällä on 3 vielä on, 1 vuodet on. Kuule, minä oon jo syönyt Riittää, taksi reetäpäin nyt yhden. se puliikkaan. Kai kävi tuota kokeessa, mutta siinä ei oo. No, Onko se käynyt? Oo, se mun mielestä verikokeessa. No, mutta ei se kerro välttämättä totuutta, täyttä se on, totuutta. minä en ole pystynyt kartoittamaan kummalta puolelta, kun molemmien isän ja äidin puolelta on yhtä läheinen, jolla on niin, että ei ole niin kuin, sillä lailla ei ole pystynyt sitä vielä selvittämään, kummalta puolelta se on kotoa. Pikkuserkku on molemmilta puolilta. Sen lähempää ei ole. Lähemmäistä ei ole. Meillä on miesuus on tuo syvävi. Tavattoman liukas ja Oli me suuri. yritettiin aamulla tulla sitten vesisateessa sieltä ja sitten kun oli kurvi aina niin kun piti kääntää näin, niin Eero väitti toisinpäin sitten vielä tuolta Se on sitä. vaarallinen ilmiö. Siinä oli häjy siinä ylipäästä, kun tultiin siinä se mutka, mistä Joo. lähtöä sinne Ahola korpeen sinne, niin siinä oli häjypaikka. Siinä ei enää mennä ojaan. Se oli Ei varmaan se, ottanut mikään, vaikka mä kuinka väänin, mutta kun Eero istuu sillä vedellä korkealla isoa mies, niin se väänti toisinpäin. Se oli siinä ja siinä, ettei me oltu ojassa. se oli varmaan se Hokkasen mutka tuota. Siinä on moni ajanut pellolle ja ollut henkiset. Eikö tämä Juhani ja Erkki kanssa kootterilla tuli ja körötti. Ohittivatko ne jonkun ja ne vähän päästä ojan pohjasta. Kurejalla, Oltiin joo. Alajärvellä tanssimassa tuota ja me tuota Vanne Mosse ajettiin kilpaa. Sumunen oli ja sitten mä en muistanutkaan, että se tuli niin äkkiä se risteys tuota ja kääni ja niin se meni sinne. Joo, sumu onkin petollista. Mutta ei siinä mitään, me nostettiin tuota pyörä pois ja jatkettiin matkaa. Vaan tultiin jääräpäisesti ja siinä vähennän sitä turvetta, niin siinä oli sellainen vesikerros näin tiellä koko matkan. Ja ei mitään, ei muuta kuin 10 metriä näki, se oli niin kauhea vesisaiset. Ja sitten se tuli siihen se turvetyömaan tieharjan siihen niin kuin seinään, siitä oli tie puhdas eteenpäin. Me niin paljon, että Lainehkin tullaan tiellä ja kasvua virtalaitteet siihen loppuun ajanut. Ja kyllä oli kuule, oli silloinkin me oltiin Marietan kanssa, meinattiin tulla sinne Teidänmarkille Mustikkahan ja tultiinkin ja päästiin sinne Tapolan vuorelle.